Ja päivää taas täällä Jappi Games, ja tänään vuorossa olisi se Binding of Isaac. Ja en ole paljon pelannut, en ole unlockannut näitä, niin otetaan tämä jo pelin iän, että ammuta, tuhotaan ja koitetaan päästä. Eikä en tiedä. Koitetaan päästä tästä vain läpi näin. Olen aika huono. Ja tänään pelataan minulla nimen aikaa, koska on vähän kiireitä tänään, niin minun täytyy... Minä... Ei ole kauheasti aikaa tehdä tätä, niin tämä on vain nopea video. Jahas, melkein kuolen jo. Tämä on uusiksi vielä. Jos huomaatte, en ole kauhean hyvä tässä. Ja sitten... Jos... Minulla olisi Don Starvia tuolla kanssa, että voin kuvailla sitäkin, jos vain te haluatte. Ja eikä tässä muuta sitten. Ei ole yhtään kolikkojakaan. Jas, mitkä? You feel blessed. Okei. Uudes leikkaa. Nyt kohta kuolemme. Ainakin tämän bussin jälkeen me kuollaan. No. Noin. No, voidaan... Koitetaan... Vielä, koska on 8 elämää jäljellä, kun sain tuon kissan. Voin ehkä, jos vain jaksan, niin voin kuvata myös. Joo, okei. Ei ole niin voin kuvailla GTA IV:tä. Minulla on kyllä myös GTA V, mutta ei ole kuvausta, millä voin kuvailla sitä. Tää. Jos vain jaksan uppia, niin voin ehkä uppia. Huomenna. Uuden videon. Ja millä ihmeellä taas. Ja... Niin. Tämä on aika... Jos huomaatte, niin... Ei kyllä oikein onnistu. Aika tiukalla. Päistä. Tämä on aika tiukalla menee nämä.
Ja ei. Joo. Mitäs tässä muuta, että... Mitäs teillä on mennyt jo? Muuten. Ai vitsi, entään. Miksi tuo mato on näin musta nyt? Ja taas, millä ihmeellä? Ei tämä näin vaikeaa voi olla. Ja taas. Ei tämä kyllä näin vaikea voi kyllä olla. Joo, okei, mutta se oli tämän kertainen video ja muistakaa tykätä ja tilata ja kommentoida. Ja se on sitten moikka kaikille. Moikka!